Office 365 on ohjelmistopaketti, jonka avulla helpotat perheen elämää ja voit organisoida kaikki arjen pyörittämiseen liittyvät askareet nopeasti ja tehokkaasti. Ohjelmistopakettia voidaan käyttää 5 PC- tai Mac-koneella ja 5 tabletilla. Ohjelmien kevyt versiot ovat käytettävissä myös netin kautta, mikäli oma kone ei satu olemaan mukana. Office 365:n avulla tiedostot tallentuvat Microsoftin OneDrive-pilvipalveluun, jonka avulla niiden katselu, jakaminen ja muokkaaminen on mahdollista missä vain. Ohjelmistopaketin mukana tulee 1 terätavu tallennustilaa, joka riittää kaikkien perheen tärkeiden muistojen ja tiedostojen turvalliseen varastointiin. Voit ladata esimerkiksi kaikki valokuvasi OneDrive-pilvipalveluun, jolloin ne ovat turvassa, vaikka tietokone rikkoontuisi. Office 365 sisältää kaikki tarvittavat ohjelmat tehokkaaseen perheen arjen, työn, opiskelun ja vapaa-ajan suunnitteluun. Erinomaisen OneNote-muistiinpano-ohjelman avulla voit tallentaa ideoitasi ja suunnitella projekteja, vaikkapa tulevaa ulkomaan matkaa yhden aina mukanasi kulkevan muistikirjan avulla. Voit lisätä suunnitelmiisi linkkejä ja verkkosivuja, valokuvia ja videoita, taulukoita ja tiedostoja. Tallenna suunnitelmasi OneDrive-pilvipalveluun, jonka avulla voit jakaa ja muokata tietoja yhdessä perheesi kanssa. Excel-taulukkolaskentaohjelman avulla pidät kirjaa sinulle tärkeistä asioista, kuten kuntosaliharjoittelusta ja treenaamisesta. Voit helposti luoda erilaisia taulukoita ja graafisia esityksiä, joiden avulla voit analysoida kehitystäsi ja saat harjoitteluusi uutta potkua. Myös yksinkertaiset arjen askareet, kuten ostoslistan organisointi, helpottuu huomattavasti uuden, aina mukana kulkevan ja helposti päivitettävän listan avulla. OneDrive-palvelun tehdyt muutokset päivittyvät reaaliaikaisesti kaikkien laitteiden kesken, joten voit helposti muuttaa ja jakaa tietoja muiden käyttäjien kanssa. Outlook-sähköpostiohjelman mukana tulevan helppokäyttöisen kalenterin avulla voit organisoida aikataulusi ilman monimutkaista ja helposti hallitsemattomaksi kasvavaa muistilappukasaa. Kalenteri voidaan jakaa myös muiden perheenjäsenten kesken, lukunottamatta yksityisiä henkilökohtaisia menoja, jolloin esimerkiksi lapsen treeniaikataulujen sovittaminen elämään on aikaisempaa helpompaa. Koululaiselle Office 365 on ehdottomasti paras valinta, koska sen avulla varmistat, että käytössä ovat aina uusimmat ohjelmat, jolloin yhteensopivuusongelmista koulu- ja kotikoneen välillä ei tarvitse huolehtia. Aitojen Microsoft Office-ohjelmien avulla varmistat myös, että saat tehtyä kaikki koulussa vaadittavat viralliset asettelut dokumentteihin oikein, joka ei usein ole mahdollista kolmannen osapuolen ohjelmilla. Lähes kaikki koulussa tehtävät esitykset ovat PowerPoint-esityksiä, joiden valmistelu ja muokkaaminen on huomattavasti aikaisempaa helpompaa uuden Office 365-paketin mukana tulevan uudistuneen PowerPointin avulla. Voit muokata esitystäsi samaan aikaan muun projekti- tai työryhmäsi kanssa, jolloin muutokset näkyvät kaikilla koneilla reaaliaikaisesti. Voit tehdä aikaisempaa tyylikkäämpiä esityksiä sekä muokata kuvia ja teemoja. Myös esitysikkuna on uudistunut ja näet samassa ruudussa käsiteltävän slaidin, siihen liittyvät muistiinpanot sekä tulevan slaidin, joka helpottaa asiantuntevan esityksen pitämistä ratkaisevasti. Kun PowerPoint-esitys on valmis, voidaan esityksen suunnittelua jatkaa kätevästi OneNote-muistiinpano-ohjelman avulla, jotta esitystilanne ja vastuualueiden jako tapahtuu mahdollisimman luontevasti. Ostamalla Office 365 Home-ohjelmiston saat mukana kuukausittain 60 minuuttia Skype-puheaikaa, jonka avulla voit pitää yhteyttä ystäviesi kanssa ja soittaa yli 60 eri maahan. Office 365 -ohjelmistopaketti on saatavilla asiantuntevista Expert-myymälöistä. Tervetuloa ostoksille!